Ne on päivän kakkaroita, mitä on tuossa alareunassa videokuvassa. Joo. Joo. Oi voi sentään. No eläkehän nyt lähtee kaikki ihan sentään. Oi. Joo. Kahtakymmentä. Kahta se näyttää tuo viiva yläpuolella. Joo. Lenteleekö ne nuo pääskösetkin läpi yhy? Joo. Kyllä. Tulee kuuma päivä. Long hot summer. Kuuma kesä. Peyton Place. On niille ihmeellinen logiikka noilla pääskysillä. Ei ne koko ajan syö mennessä hirveänä laamana, vaan ne iloittelee. Joo. Jaha. Ollaan kello 8. Joo. Niin sitä vaan päästiin torstai aamu. Joo. Pistetään poikki tuosta 3 minuutin kohdalla. Mikähän siitä vilahti tuosta ohi.